päätä kohti. No helvetti. Oi oi. Kolmas päivä. Lähti käyntiin kovin tahmeasti. Paksua siivi. Tuntui siltä, kuin olisin vasta hetkeä aikaisemmin vetäytynyt nukkumaan. Kuitenkin Tauno oli ehtinyt jo kalastaakin. Ja todennut, että Leirijärvessämme asustelee ainakin mukavan kokoista harjusta. Seuraava retkeilijä. Edellispäivänä kraavattu taimen teki tehtävänsä. Antoi energiaa uupuneelle keholle ja mielelle. Ja pian pääsimme kalastamaan koko porukalla. Lääkintäaine tulee. Ai. Mä panna siihen jalakaan. Kylmäkali.